Joo, ei tulee juuston. Niin, juuston kotiin. Juuston tekovideo tälle iltaa, kun se oli alkanutkin se neljä, taikka alko just kerkesi alkuun se Suomen nuorten pronssipeli. Kun se nyt Slovakia vastaan, Suomi. Nyt alkoi toinen erätauko, niin Suomi johtaa 4-2. Tuossa olikin toisen erän viimeisille minuuteille paljon tapahtumia. Suomi johti 2-1, sitten olikin kohta 2-2. Sitten kohta 3-2 ja sitten Suomi pisti isomman vaihteen päälle, niin nyt on 4-2 päätyy erään ja ihan muutamaa sekuntia vailla erään päättymistä. Niin, on kahtonut sitä, on sitten lämmitellyt jo tuppaa ja sitten on varmaan moni teistä kuullut sen sanonnan, että ei pidä kiitellä etukäteen, niin ei olisi pitänyt kiitellä. Siis nyt kun tulin kotiin ja kaikki on täällä ihan muuten hyvin, mutta eka kerran sitten kun menin vessaan, niin huomasin, että vessasta ei tule vettä. Eli siis kuumaa vettä tulee, mutta kylmävesijohto on nyt sitten jäätynyt, että se siitä. No pistin vessan patterin päälle, mitä en ole pitänyt ikinä. Piti ensin se putsailla ja pyyhkiä pölyistä ja en ole pitänyt milloinkaan sitä oikeastaan päällä, että ei se siitä. Siitä voi olla, kun se on kuitenkin aika lämmin paikka, kun siinä on tuo olohuoneen takkauunin palomuuri ja sitten tämän keittiön puulieden palomuuri, niin se on niin kuin niiden syleilyssä tuo pikkuvessa. Viimeksi tänä aamuna, tietysti aamupesuilla kävin, niin toimi ihan moitteettomasti, ei ollut mitään. Enkä ole edes hoksannut laittaa sitä sille, että jättäisin tippumaan, niin kuin keittiöhanan. Ei kai se nyt meinaa tuokkaan jäätä, kun mä oon laiskasti tippuu. Ei onneksi. Että ei se ehkä hirveän kauan ole ollut jäässä. Minä sitten kävin autotallista tuon, kun se on ollutkin vallan kellarissa, mutta ei ole minään talvena siellä mennyt niin viileäksi, että se on plussan puolella aina. 2-3-4 astetta plussan puolella ollut aina tuo kellari. Nyt ei ollut mulla sille lämpömittaria, niin en ainakaan muistanut kahtoa. Ei minun mielestä ollut siellä nyt lämpömittaria, kyllä minä koitin silmällä. Niin ei se ollut kyllä se pakkasen puolella kellarikka, mutta minä vein sinne nyt sen lisälämmittimen, että se siitä sähkön säästöstä. Mutta tärkeintä nyt on, että saisi tuon putken siitä auki. Ei voi vessaa vetää sitä kuumaa vettä tulloa niin kauan kuin säiliössä riittää, mutta en laske sitäkään, että pesen sitten silmät tässä keittiön lavuaarin alla ja tietysti yläkerrassa on toinen vessa ja suihku. Mutta katsotaan tähän väliin, niin posti minun mielestä tätä ei ole katsottu. Tämä ei ole mikään jouluposti, mutta tuli joulun jälkeen, eikä kovin kauan, ootapas, ei tässä olekaan kyllä postileima, onko tässä kortin tekstissä, ei ole, mutta nätti Suomen sinivalkoinen postimerkki ja halauspäivääsi. Siinä on Seferin pentu ja konu onni emäntänsä sylissä. Istuvat kaulakkain. Oliko tässä mitään? Ei ole käskyä eikä kieltoa, niin luetaan. Hei Pirjo Hannele, kiitos videoistasi. Olen seurannut sinua itkien ja nauraen. Niin kivoja ovat tarinasi. Niin kivoja, että itkettää. No, joskus sä itsekin niin kuin tuut, ei tiedä itkekö vai nauraa, mutta siis tietysti onhan niitä ollut niitä surullisiakin. Surullisiakin asioita, niin hengessä oot ollut sitten mukana. Niin kivoja ovat tarinasi, jotka tempaavat mukaansa ja herättävät melkein samankaltaisia muistoja kuin sinun lapsuudestasi. Olen Pohjois-Karjalan tyttöjä ja muuttanut perheen mukana 60-luvulla etelään, mutta mieli halaa aina sinne juurille. Enää en ole käynyt siellä päin, kun kaikki sukulaiset ovat edesmenneitä. Mutta ehkä voisi tulla joskus ajelemaan. Onhan siellä mummo ja ukki haudattu ja isän veli.
Nuorin veli, hyvää uutta vuotta 24 sinulle ja kisuloille sekä Lissulle. Terveisin Pirkitta Espoosta. Kiitoksia, oot ahkera kanavan seuraaja ja kommentoija ja kiitos postista. Ja jos tulet tänne ajelemaan, niin poikkee tästä sitten, jos Joensuuhun päin menet, niin tästähän sinä kyllä varmaan ohi ajat. Tai sitten tuolta etelämpää ehkä, mutta ei sitten nyt iso mutka tule tänne päin. Kiitoksia kortista ja minä lähden jatkamaan tota vesijohtojen parissa ja sitten katson tuon pelin loppuun ja niin päin pois. Kynttilä on uusi tuossa, se yksi kynttilä. Minä koitin sitä taas, että jollain videolla sen näkisin sen sammumisen, mutta se oli unohtunut minulta. Vissiin viimeksi, kun tein tästä videoa ja se oli nyseä, niin se oli unohtunut minulta sitten palaamaan ja sammunut sitten itsestään, niin nyt siihen taas laitoin uuden. Hui, anteeksi kun haukottelen, mutta poltetaan vielä kynttilöitä eikä vielä pureta joulua pois ja pidetään, koitetaan pitää joulumieliä ja juhlamieliä. Uusi vuosi on vasta vaihtunut, 5. päivä on menossa ja onnea Lea ja Lea. Serkkuni on Lea, ei varmaan seuraa minun videoita, mutta kaikille muille Lea ja Lea nimisille. Onnea ja tietysti syntymäpäivä sankareille. Huomenna on sitten se loppiaispäivä ja silloin onnitellaan Harria. Voiko se onnittelut sanoa jo etukäteenkin, jos ei huomenna Harrista tule olemaan kuulolla. Niin. Mutta tämmöinen pläjäys tähän. Meinasi, että otan lemmikkieliä eläimistä vielä tähän videoon, mutta ei viti lähteä jahtaamaan. Vili meni, söi ja meni yläkertaan. Jesse lähti ulos pikaisesti. 32 astetta on tässä pakkasta. Ja Elsa nukkuu tuolla liikkaamattomien lakanoiden, pestyjen pyykkien, kaappiin laittamattomien keskellä pesässä niin nätisti, että en viti häntä häiritä, enkä taas kehtaa kuvata sitä röykkiä. Missä tuo Lissu on tässä, niin Lissu on löytänyt oman paikkansa mamman jalkojen juuresta. Se on ihan niin kuin kuuluu ollakin, pikku Lissu. Niin, käytiin äsken taas pikkusen juoksemassa vähän tietä pitkinkin juosti ylämäkkä ja äkkiä takaisin sitten, kun oli saanut kakaa tehtyä. Ja lähtee kohta huutamaan tuota Jesseä sisälle, niin ettei unoha ehtisi sinne jäätymään. Palataan taas, heippa!